Jepatsi jee. Eli spesiaalenteviikko jatkuu nyt ja tässä on video, mitä mä olin alun perin itse asiassa ihan ekana tekemässä, mutta kun sitä Day With Meitä toivottiin niin paljon, mä ajattelin aloittaa sillä. Joten tää on nyt osa 2 tällä viikolla. Enää jäljellä 4 videota tämän jälkeen, mutta kämppäesittely. Niin kauan kuin mä muistan, niin sitäkin on pyydetty, joten esitellään nyt pikaisesti tää kämppä, koska mun vlogeista saa aika huonon kuvan, tai aika sekavan kuvan, että millainen tää on. Eli yksinkertaisesti tuolta asutaan sisään, kävellään tiki. Ensimmäinen huone vasemmalla on vierashuone, jonne minäkin olen joskus aikoinaan jotain tehnyt, nimittäin nämä hienot tapetit. Sitten 2 taulua, josta mun äiti on tosi ylpeä, kirjoja tosi paljon. Vuodessohva, tervetuloa bunkkaamaan. Ja otaks vähän kauempaa noin. Hieno taulu Afrikasta. Sitten tommonen ihan perus kaisteenvallin taulu, blä blä blä. Mut sit kaikkein tärkein varjelluin, eli mun taulu. Se on aika hieno, eikö se? Jee. Hiavatha, eli Toni. Sitten keittiö. Täällä hyvin usein olen ja täällä kaikuu ilkeästi. Mutta on tosi valosa, tää on just rempattu ja multa on kysytty, että osuutteko tuossa hienossa uudessa talossa. Mut ei, tosiaan tää on rempattu. Täällä on ihan uudet kaikki nää pelit ja vehkeet. Mun on oma 1/2 kupin keitin. Sit tuolla takana on ihan peruskeitin jäjä. Jakobis ei oikeastaan ole mitään mulle kuuluvaa, että mä en aio näyttää sitä silleen MTV Cribs styliin. Mut mä aion kuitenkin kiusata teitä vähän sen ja... Hyvä, sitten. Olohuone on tuolla, etene on edelleen siis tässä. Vessa. Perus bäskähyysi. Mitä tuolla on, ei mitään. Nää on kaikki uutta kanssa. Tää oli keittiörepan kanssa viime vuonna. Tuli uusi, ihan uusi setti. Jep. Eikä siinä ole mitään sen kummempaa. Olohuone. Tämän olette nähneet monesti. Tässä on semmonen nurkka, minkä hienouden mä oon vasta itse asiassa vähän aikaa sitten löytänyt, nimittäin no se on yllättävän hyvä istua oikeasti ja tehdä jotain. Yleensä mä selaan mun iPadia tai luen jopa jotain tossa. Rehu, jonka olen meinannut tappaa. Toinen sellainen, itse asiassa tää ei ole, mä kuulin vasta vähän aikaa sitten, että tää on käytännössä kuolematon. On tosi vaikea tappaa, nää lehdet on aidot, mutta nää kukat, nää on fake. Ei pikää siitä huumoria. Nää on siis fake, nää näyttää ihan aidolta. Mut siis mä ihmettelikin, että miten voikaan olla noin hyvässä kunnossa joku mun hoitama kasvi. Toi on elämänsä kunnossa, jotain jossain mä onnistuin. Ja parveke, sen ootte nähny. Mansikat, joiden kasvu on loppunut, niitä ei enää tule. Ja tuolla on tomaatti. 2 tomaattia tulossa, eli mä en oo ihan täysin feilannut. Nykyään ei tuu olkkaris vietettyä paljon ollenkaan aikaa, koska kyllähän te tiedätte, lapset lentävät pois pesästään. Mutsi nukkuu täällä. Se ei siis silleen käytännössä ole omaa huonetta, missä hengata. Se ei tarvii sellaista. Se nukkuu täällä. Ja kattokaa, täällä on niin hienosti kehystetty tällaisia mun lapsuuden taideteoksia. Rakastan sinua. Jee, tää on joskus, mä jopa itse muista, kun mä oon tehnyt tän, joskus ehkä 4-vuotiaan. Sitten tällaiset kuumottavat naamiot täällä. Ne pelottelee teitä pois. Ette tuu mun huoneeseen, ei vaan. Tervetuloa. Tässä on vähän sotkunen meininki, mutta mä en ole halunnut siivota turhaan, koska sitten se olisi vaan feikki. Pussi, joka on täynnä niitä. Mä eilen tein video siitä, kun mä sellaisin noita kaikki mun koulujuttui, niin tuolla on ihan sikanapaperia ja vihkoja. Koulukirjoja, mitä mun tässä vielä plärätä läpi. Eilen piti jo, en jaksanut. Vaatekaappi. Kirjahylly, missä on akuankkoja oikeastaan aika aikojen alusta asti. Täällä on ensimmäisestä mun mielestä johonkin 60 johonkin aika hyvin. 67. Joo, 67 asti on aika hyvin se täällä on. Jeps, jeba jee. Tietokonenurkkaus. Tulostin, jota ei enää juurikaan käytetä. Kouluaikana tuli käytetty ihan sikana. Kone, peppi, blä blä blä, subbari. Ja tietysti nettiboksi. Hyllyt, mikä on aika turha, tai hyllyt, jotka ovat turha, katsokaa kuka noin menee noin. Toi niin tippuu mun niskaan joku päivä. Pitäis varmaan käydä läpi, itse asiassa mä oon kuullut siitäkin jo vinkuna, että käyppä toi läpi, koska se on kaikkea turha tavaraa. Mut iPadin kotelo näköjään,
Kaikkea tosi, nämä on ihan tärkeitä juttuja. Herätyskello kai toimi, se on sisustuselementti. Vanha pelle, mun ensimmäisiä leluja ikinä. Täällä on akuankka. Näet lojuu ympäri tätä kämppää lähestulkoon aina, koska mä luen niitä ja ne jää keskeistä, mä jätän ne joka paikka. Kassi, työkassi, siellä on vesipullo, työpaita. Tyhjiä pulloja aika paljon. Paketti Kiinasta. Siellä ei ole mitään mulle. Siinä on mun serkuille tavaraa. Kaikki irtotuolit, mitä mulla on, tämmöset niin sanotut ylimääräiset tuolit, niin niissä mä säilytän mun työkamoja ja muita vaatteita. Mä ajattelin ottaa niitä kaappiin, siis sellaisia vaatteita, mitä mä käytän parin päivän sisään, niin mä vaan heitän ne. Palmu, mikä on oikeesti niin vanha kuin mä muistan. Siis tää on ollut ehkä joku tän kokonen tai jotain, mutta nyt siitä on tullut iso poika. Televisio ja tää TV-taso, mistä mä jossain blogissa mainitsin, kun mä kävin hankkimassa, on erittäin ylpeä, se on sika hyvä. Tuolla on pleikkari kakkonen, pelejä, lisää pelejä, ohjaimia. Siellä on muutama boksi noille kaikille jutuille, kuten nettiboksille. Xboxi 360, siellä on ohjaimia, pelejä, piuhoja. Ja sitten kaikki kyselee aina tästäkin, mistä olet hankkinut tuon jättimäisen ikätaulun. Se on suoraan sanottuna mistäs muualtakaan kuin Ikeasta. Ja se maksoi mun mielestä, siitä on joku ehkä viitisen vuotta, kun mä sen hankin. Helposti kyllä 5 vuotta. Ja se oli varmaan 180€ silloin. Ja kyllä noit kai saa vieläkin. Ja niitä saa nykyään tilattua netistäkin. Niin kuin ei Ikealta, mutta jostain muualta voi tehdä omanlaisen kuvan. Ne on ihan siistejä, mä oon harkinnut sellaista. Sitten kun mä muutan omaan kämppään, niin varmaan teen. Sänky, where all the magic happens. Eli nukun ja kuorsaan yksin. Naamio, mä en tiedä miksi mä säilytän sitä tossa seinällä, se on tehty tyyliin, olisiko rippi koulussa, kello joka edistää, en ole jaksanut vieläkään siirtää sitä. Exit, tietää mistä pääsee pois, yhdelläkin, kun joku vahingossakin eksyy tänne, puhun naispuolisesta henkilöstä, niin tajua, että se on mun kanssa täällä, niin tietää mistä se pääsee pois. Tästä mä oon muuten oikeesti niinku erityisen ylpeä. Tää on jotain niinku ihan käsittämätön hienoa, siis Pirkka Olut. Missä on tällainen. Se on lahja Viljiltä, Vikulta. Se antoi sen mulle ylppärilahjaksi. Ja tää on Markolta synttärilahja. Ihan hullu oikeesti. Sikas hyvä. Mä aion ikinä juoda sitä. Ja Barbababa. Ja itse asiassa Mitallikin. Kattokaa, mä oon joskus ollut onnistuja. Olen ollut Fudiksen pelaaja aikoinaan. Pelasin muutaman vuoden. Sitten se lopahti se innostus. Joskus 7-vuotiaana aloitin. Minijääkaappi. Jokaisella itseään kunnioittavalla ihmisellä on oma minijääkaappi, joka on totta kai tyylille uskollisena. Olen sen teipannut täyteen näitä. Ja siellä on kolaa, gin, long drinkkejä, karpalo longero, Pepsi Maxi, muutamia oluita ja karhua tietysti takana. Sekin ollut. Joku ei sattunut tietämään. Jepa, se oli siinä. Kämppä setup. Yritin olla nopea, en tehdä turhan pitkää, mutta nytpä tiedätte. Minun huoneestani siis pääsee olohuoneeseen tuosta, tai sitten täältä eteiseen, jonka kautta keittiöön, tai vierashuoneeseen, tai tuonne vessa. Se oli siinä. Toivottavasti miellytti. Ja chigaillaan taas huomenna. Muistakaa ehdotella, niin edelleen vastaan. Mä oon Eetu, sä oot joku, ja oli kiva nähdä taas.